Kuinka aikaisin sä tulit tänne aina leipomaan? Tänään mä tulin 5:30. Siihen menee oma aikansa, kun kaikki tekee. Elikkä mä aloitan aamun silleen, että mä teen sen focaccia-taikinan. Se pitää tietysti kohota ja muuta. Sitten sen jälkeen pullataikinat. Sitten vielä sitten piiraat siihen päälle. Ja tietysti on joka päivä, että mikä liikkuu. Että pitää tietysti ajoittaa ja katsoa, mikä toimii. Mutta ihan alusta asti taikinat nousemaan ja muotoillaan ja paistetaan. Ja sitten vaan myydään. Toivottavasti ihmiset tykkää. Salaattitiski on koko päivän, että se toimii tavallaan sitten lounaana. Et nyt meillä on myöskin se, että meillä on täytettyjä focacciaa saa samalla periaatteella kuin salaatti, eli se pystyy sitten oman valintaiset täytteet laittamaan, jos haluaa muuta kuin salaattia, mutta salaattitiski on ihan koko päivän olemassa. Mä haluaisin ehkä kutsua tätä tämmöistä valilalaisten tämmöiseksi olohuoneeksi, eli viihtysä, vähän hyvä tuoksu, hyvä musiikkia, mihin voi tulla tekee töitä, kokee lehet, nauttimaan. Kyllä se kaademapulla on se meidän hitituote, että se on tosi suosittu. Hyvän makunen. Itsekin tullut syötyä joka päivä aina pari kappaletta, se on tosi hyvää.